Luetaan yhdessä on meidän uusi videosarja. Videoissa ensin luetaan teksti ja sitten käydään tekstiä läpi. Selitetään sanoja ja muotoja helpolla suomen kielellä. Näin sinä voit lukea tekstin, kuunnella, oppia uusia sanoja ja harjoitella kielioppia. Huomaa, että jokainen video vaatii aikaa. Se ei ole lyhyt. Voit pysäyttää videon, jos haluat miettiä hetken, katsoa selityksiä tai kirjoittaa jotain ylös. Jos jotain jää epäselväksi, kysy kommenttikentässä ja me vastaamme. Kerro myös, jos haluat lukutekstin jostain tietystä aiheesta. Aloitetaan!